Ja morjes taas kaikille ja tervetuloa oikein paljon näin niinku nuuska-testailun pariin tälle viikon päästä taas. Ja tosiaan viimeisistä kommenteista niin ja noista niin kiitoksia oikein paljon kaikille, jotka oli osallistunut sinne tuli muutama kommentti ja muutama like ja dislikeäkin niinku pitääkin olla ja tolleesti ja katselukertoja. Kiitoksia niistä. Ja mulle tosiaan ehdotettiin nyt, että kokeilisin tätä Thunderin Kick-Assia ja tässähän mulla siis sitä on. Elikkä Thunderin Kick-Ass on niin sanotusti Extra Strong Jalapeno Chili. Ja tässä vaiheessa mä haluan sanoa, että mä oon hyvin herkkä näille tulisille tuotteille. Ja mä ostin tän purkin, mitähän se maksoi, oliko 30 kruunua, eli siis tommonen 3 euroa, 20 senttiä, 3,30. Jos mä aina tykkään laskea yläkanttiin, ettei nyt kuitenkaan mene sitten. Jos joku haluaa tää ostaa, niin mene silleesti kuitenkaan. Se sanoo se vittun tubettaja, että se on 3,30. No niin sanookin. Ja blää, mutta any fucking way siitä. Ja tosiaan tämä on siitä samasta tornista, mikä oli se Summerin Edition 2015. Ja näitä nyt onneksi myyä erillisenä, eli mä voin siis ostaa sieltä yhden purkin ja testata sitä, onko se hyvä, ja sitten mä voin ostaa koko tornista eri hommaa. Että 2014 vuodessa sitä ei ollut. Mutta joo, pitemmittä puheitta lähdetään maistelemaan ja haistelemaan, että minkälaista tämä on. No perustunteri, ihan kuten kuvasta näkyy. Tummia pusseja hyvinkin paljon ja tää ei haise millekään. Ei niinku yhtään millekään, siis ei mitään. Siis tää on niinku ei se tolle haise ainakaan. Tää ei oikeesti haise, ei millekään. Joka on sinänsä positiivista, jos miehen on ja naiset käyttää nuuskaa ja tai siis toisinpäin korjaan käyttää tuo mies nuuskaa ja nainen ei tykkää sitä hajusta, niin tässä ehdottomasti yksi hyvä suositus. Tai siis ei yhtään millekään. Ja mikä tässä on niinku se hajun arvosana tolle, niin mä voisin oikeastaan antaa tälle niinku 5 pistettä sitten, että se ei haise millekään, koska justiinsa on näitä nuuskia, jotka lemuaa vittu enemmän kuin laki sallia lääkärin määrä, mutta tämä ei haise, ei tuoksu. Ja makuun mä en tiedä. Tää polttaa. Tää oikeesti polttaa. Tää ei maistukaan millekään. Mikä chili, mikä jalapeno. Pitää syödä vähän. Saa nopeammin tuon maun irti tästä. Vähän polttaa. Kieli meni ihan turraksi. Okei, nyt rupes puskee. En mä tiedä, onko tää nyt niin hyvää taas ainakaan. Ehkä olisi ollut ihan jees, jos en olisi syönyt nuuska. Mutta jos ajatellaan, niin maku. Eikä mä niinku sitä chiliä ei maista, mutta se jalapeno puskee ulos. Jos tiedättekö haukkaa tästä jalapenoa, niin tässä on vähän niinku semmonen samanlainen maku, semmonen tulisuus tuntuu. Ja potkiikin jopa. Että siinä mielessä. No ei oikeastaan potki. Vitut tämä mitään potki. Mutta kokonaisuudessaan mä en oo chili-ihmisiä, mutta pyydettiin, niin ostin tätä. Ja tää toimii CS-nuuskana. Tää on CS-nuuskaa. Tätä pelataan silloin kun hiki CS on, niin silloin sitä. Mutta arvosanaksi, mitä mä voisin tälle antaa niin maun perusteella, niin ei tää pääse vieläkään top 3 etes eikä top 5 eikä. Tää on semmonen 5/10. Elikkä yhteensä 10 pistettä kokonaisuudessaan tälle nuuskalle. Elikkä mä suosittelen niille tätä nuuskaa, ketkä tykkää tulisesta. Ehdottomasti
Ootapa nytte. Semmonen, jolla on vaimot, jotka rupeaa huutaa että se haisee pahalle, että pistä pois. Tämä ei haise. Tämä ei oikeasti haise. Vitu hieno etiketti kyllä tässä on. Se on. Onko osannut panostaa? Tässä on kerrankin muitakin värejä käyvi. Musta ja punaista. Mutta jes, hei. Tässä oli tällä kertaa Kick-Assia. Elikkä Jalapeno Chili. Mikäli tykkäsit videosta, muista painaa sitä tykkää-nappia ja hei, kommenttiboksi on alhaalla. Ehdotelkaahan sinne uusia nuuskia, mitä mä voisin kokeilla. Vielä tällä viikolla tulee myös toinen videoaihe tuosta nuuskasta ja sen käytöstä ja vähän testausta siitä. Mutta hei, käykää ihmeessä kommentoimassa ja kertomassa mulle, että mitä nuuskia haluatte, että mä testailen lisää. Tämä oli yllätysnuuska, meikällekin en oo ikinä kokeillut sitä. Mutta hei, kiitos, että tosiaan katsoit videon ja se on tosiaan ensi kertaan. Yes, morjes!